Jälleen siihen Kimin eteen tietenkin. Näinhän se homma menee. Felipe Massa johtaa kilpailua. Alonso kakkonen, Rosberg kolmas, Räikkönen sitten siellä viidentenä edelleenkin. Eli Lewis Hamilton tulee siihen Kimin eteen. Ja Hamilton tällä hetkellä neljäntenä, kun keltaiset tiput myöskin. Tällä hetkellä ylhäällä. Varmasti saamme sitten tähän selityksen ihan kuvankin muodossa hetken kuluttua, kun 48 kierrosta matkaa maaliin. Ensimmäiset parikko pysähtyvät siis Nick Heidfeld ja Lewis Hamilton. Ja edelleenkin Hamilton kovemmalla rengasseoksella liikkeellä, kuten kuva kertoo. Siinä heiluvat keltaiset liput ja katsotaan, mikä se syy sitten. Turva-auto tulee radalle. Siellä on nyt sen verran isoja ongelmia, että turva-auto otetaan radalle. Ensimmäistä kertaa vähän aikaan. Saadaan sitten safety car radalle ja tämähän tippa muuttaa sitten koko kilpailun luonteen ihan täysin. Tämä tekee juuri nimenomaan sen ja nyt kun on nuo uudet safety car säännöt, niin tässähän ei siis kukaan pysty tekemään nyt varikkostoppia. Siinä, tässä se syy. Se on Adrian Sutil vaihteeksi ottaa vähän tuttavuutta. Tekee lähempää tuttavuutta tuohon radan reunukseen. Tässä tulee tuo tilanne, ei mitenkään uutta. Vähän samannäköinen tilanne kuin Heikki Kovalaisella eilen aikaa, jossa ei siinä sen ihmeempää. Pito ei vain ole ja miestä seinää. Tässä Vitantonio Liutsi, joka siis ahdistelee Jarno Trullia. Mutta ilman muuta tästä tilanteesta nyt sitten hyötyvät herrat Räikkönen ja kumppanit, tosin Alonso ja Niko. Nähdäkseni ehtivät varikolla käydä tässä välissä, eli Adrian Sutil, Spyker Ferrari on siellä radan varressa ja uskoisin, että tämä turva-auto-episodi nyt hetken aikaa kestää, se on aika pahassa paikassa tuo Sutilin auto. Ja nythän tilanne on se, että sieltä sinne ei nimenomaan, niin kuin Timppa sanoi, niin uusien sääntöjen mukaan ei saa jäädä tuonne väliin noita kierroksella ohitettuja autoja. Eli kierroksella ohitetut autot ajatetaan turva-auton ohi tuonne letkan perään, eli se normaali järjestys palautetaan ja Alonso ja Rosberg nähdäkseni Timppa kävivät varikolla juuri ennen. Nythän varikko on suljettu myöskin, eli sinne varikolle ei saa heti tuon turva-auton radalle tultua ajaa. Ja mielenkiintoista nähdä, miten tämä muuttaa kilpailun luonteen. Se on kuitenkin ihan varma, että se muuttaa tämän